Jumala lahjoista ei ole saita, vaikka monista tiliankaita, avariksipa käskynsä, jo Davidkin todistaa. Kun pelastuksensa riemu on sulla, autuuden portista ilo on tulla, armonsa aarteesta sellainen ihminen toisille todistaa. Pian koko maailmassa kaikuu Herran sana, ikilopun aika tämä silloin saa. Maailman käy hävityksen pauhu valtavana. Jeesus saapuu vanhurskaus jaetaan. Merkitty on tänään pelastuksen päivä sullen. Nyt kun tahdot vastaanottaa Jeesuksen. Ylivoimaisin on armon lahja mennen tullen. Uskon ovi aukee Herraa kiittäen. Jumalal on hyvä tahto, niin hän sanoo sanan. Ilolla hän vastaanottaa, armahtaa. Syntis kaikki anteeksi antaa, jos vain kadut pahaa. Kääntymyksen antaa, voiman vaeltaa. Pelastuksen yksin Jeesukselta saa. Kiitos Herralle. Ja siinä oli vain yksi säkeistö yhdestä laulusta, jonka aikoinaan tein tuolla teurastamon kellarissa. Ja sitten lauloin myöskin Israelissa aikoinaan. Niin. Terveisiä sieltä Israelista. Miekin oli Heikin kanssa siellä mukana. Ja ihmeellisiä aikoja saimme viettää. Ja se on siunattu asia, että Jumalan sana, aivan kun on monella tavalla vakuutettu Israelin kautta. Jeesus sanoi aikoinaan, että siellä Johanneksen evankeliumin 10. luvussa hän sanoi, Jeesus vastasi sanoi, eikö laissanne ole kirjoitettu? Minä sanoin, olette jumalia. Jos hän sanoi jumaliksi niitä, joille Jumalan sana tuli, ja Raamattu ei voi raueta tyhjään, niin kuinka te sanotte hänelle, jonka isä on pyhittänyt ja lähettänyt maailmaan? Pilkkaat Jumalaa sen tähden, että sanoin, olen Jumalan poika. Jos en tee isäni tekoja, älkää uskoko minua. Jos niitä teen, jos ette usko minua, uskokaa tekojani, että ymmärtäisitte ja uskoisitte, että isä on minussa ja minä olen isässä. Sitten ne tavoittelivat hänet ottakseen kiinni, mutta hän pääsi heidän käsistä. Se on Johanneksen 10:34 eteenpäin. Tämä psalmi, mihin Jeesus viittasi, oli psalmi 82. Ja tässä kerrotaan siitä, mitenkä jumalien kokouksessa on Jumala. Ja jumalien nuhtelee jumalia, että tuomit sitten väärin. Jumalan sana kun tulee ihmiselle, niin hänellä on mahdollisuus yhtyä Jumalaan. Kristus teissä, minä teissä, sanoo, minä ja isä tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Jäämme hänen tykönsä asumaan. Se on ihmeellinen asia. Säälitti eilen, kun oli televisiossa, yksi kaveri puhuu siitä, miten pitää todistella näille muslimeille Jeesuksesta. Ja hän halusi todistella
jonkun Tertiuksen kirkkoisän opin kautta muslimeille. Minä ajattelin, että ei ole yhtä ainutta ihmistä semmoista, joka olisi tullut muuten uskoon kuin Jumalan sanan kautta. Sanoin, että muu pastori sanoi aikoina, että kun hän kertoi siitä omasta jumalusopista, sanoi, näin selvennämme Jumalan sanaa. Voi että, jos ei Jumalan sana ole selvä. Raamattu sanoi, että sanat, Jumalan sanat ovat selkeitä sanoja. 7-kertaisesti puhdistettuna ne valuu sulattimista. Nämä on hyvin säälittäviä asioita. Ystävät, evankelistat ja evankelistan sanaa ja apostolien sanaa ja profeettojen sanaa taitaa olla vähän harvinainen tämän päivän seurakunnassa, mutta me saamme siihen luottaa. Kiitos siitä Herralle. Joskus vähän naurattaa, mutta enemmän se pitää surettaa näiden ihmisten kohtalo. Otin tuossa ylös tuon tämän päivän lehti-ilmoituksen, minkä veli lukikin tässä. Ystävät, voidaanko siunata nämä arabien raamattuja, mihin sain Markulta. Ja niin, nämä piti viedä Israeliin ja mulla oli jotenkin vastenmielistä viedä näitä Israeliin ja jotenkin ne jäi pois siitä laukusta. Ja minä kun menin Israeliin, niin Syvääntö sanoi, Kalervo Syvääntö, että älä tuu niitä sinne, jotta jaa ne siellä arabeille Suomessa. Minä arvin, että se kai piti olla näin sitten. Siunattaa Herran nimeä. Herra Jeesus, siunaa ja auta ja siunaa meitä ja Arabia ja kaikkia ihmisiä yli maan piirin. Ja anna tälleen sanasi menestyä meidän kaikkien kohdalla. Kiitos Herra, että sinä autat ja vahvistat sanasi ja annat pelastuksen ja merkkien seurata julistettua Jumalan sanaa Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitoksia ystävät. Otatko 2.7 vielä tästä keltaisesta, sinä osut sen? Joo. Otat siitä lapun. Minkä lapun? Ai niin, tänne. 27. Katsotaan, löytyykö tästä kirjasta. 27 keltaisesta. Tavoin on lapimaa musta tuossa. 27. Voimme tuoda kiitoksen Herrallemme. Hyvä on, että elävä toivo ompi voimana matkallamme. Otetaan ystävät kaksakestö aina ja sit kerto. Hyvä on, että ruumis ja sielu ovat uhrattu Kristukselle. Hyvä on, että poissa on pelko, vaikka taistelu on osamme. Hyvä on, että sydän on puhdas. Hyvä on, että viha on pois. Hyvä on sydämen, jossa rauha taivainen hallita voi. Hyvä on, että myrskytkin joskus meitä matkalla ravistelee. Hyvä on,
vaikka risti on raskas, Herra näin kotiin johdattelet. Hyvä on, kunhan elämä meillä sopu soinnussa laulumme on. Hyvä on, silloin kaidalla tiellä piikit ruusuiksi muuttuva on. Hyvä on, että sydän on puhdas. Hyvä on, että viha on pois. Hyvä, hyvä on sydämen, jossa rauha taivainen hallita voi. Hyvä on olla Jeesuksen kanssa, onnellisena myös vainoissakin. Hyvä on, Jeesus meitä ei jätä, vaan hän varmasti vie kotiin. Hyvä on, että sydän on puhdas. Hyvä on, että viha on pois. Hyvä, hyvä on sydämen, jossa rauha taivainen hallita voi. No niin. Voitko sinä ehtiä se rauton kohan, kun minä...